Moikka vaan kaikille! Tällä videolla me luodaan Adelinista teini, ja mulle tuli tosi hyvä kommentti, että voisiko me tehdä sellaisen jutun, että te saisitte tehdä Adelinelle sen adoptioperheen tai sen, että missä Adelin on nyt ollut silleen taaperosta teini-ikään, eli hänelle siis perhe. Eli jos teillä on simssi ja haluatte auttaa mua, niin tehkää simssiin perhe. Siinä voi olla ihan ketä vaan, siinä voi olla niinku vaikka kaksi aikuista, yksi aikuinen, voi olla sisaruksia, voi olla iso perhe, en tiedä. Eli Adelinille joku siis perhe, missä se on asunut, ja sit kun se Let's Play alkaa, niin mä muutan Adelinin sinne perheeseen. Ja jos haluatte tehdä vaikka taloakin, ja jos teette talon, niin laittakaa hashtag kuvaukseen nettekoti, ja jos teette perheen tälle, niin laittakaa netteperhe, eli hashtag netteperhe, niin sit mä löydän nää galleriasta. Ja joo, sit kun se Let's Play alkaa, niin käydään yhdessä vähän katsoa, että mikä sieltä voitais valita. Ja joo, mennään vaan suoraan videon pariin. Osa teistä saattaa olla silleen, että kuka toi on. Mutta Adelin on siis mun pitkästä Let's Playstä, eli mulla on soittolista pitkä sukupuu, ja sitten kun se on jatkunut, niin on tullut niinku sukupolvia, ja tää on siis Aidan ja oliko se nyt Lionelin lapsi? Mä en oikeesti itekään muista, kun niin paljon simejä. Mutta yhdessä jaksossa siis Adelin huostaanotettiin. Mä nyt palasin tallennuksissa taaksepäin ja mä löysin Adelinin sieltä, eli nytten me voidaan ikäännyttää Adelin teiniksi, eli kun tulee teinivuodet Let's Play, niin Adelin tulee olemaan siis päähenkilönä. Eli lapsi, kun hänestä tulee tämän näköinen, ihanan näköinen. Tuntuu niin oudolta skipata kokonaan tämän lapsuus, koska Adelin on nyt ollut siellä huostanotto perheessä jonkun aikaa, niin siitä niin tuli jo teini, okei, tämän näköinen. Sillä habaa, okei. Joo, lähdetään vaan työstää tätä meidän hahmoa, ja mä haluan tältä ottaa nyt kaikki nämä jutut pois. Täällä on ihan sikaa, mä en tiedä, kai mä nyt vähän voi muokkaa tätä, ehkä sille ei ole niin väliä, ja sitten katsotaan tän hiukset. Siis tää näyttää ihan Aidalta, eiks näytäkin? Mulla tulee ihan mieleen Aida tästä. Mä itse asiassa haluan tälle nyt nopsaa laittaa jotkut vaatteet ja katsotaan sitten. Eli mä haluan käyttää teinivuodet lisäriin nyt tässä, koska tää tulee sinne maailmaan ja tälleen. Eli mä haluan, mä laitan nyt sille niinku tämmösen, mä vaihan ton kuitenkin luultavasti pois, mutta mä haluan nyt laittaa siis ensin hiukset tälle ja sit vähän kattoo. Ja katsotaan, että mitä hiuksia teinivuodet lisäristä tuli. Eli täältä tuli jo muuten aika paljon, vitsi on muuten vaikea päättää. Enhän mä nyt osaa päättää. Mä toisaalta, tästä tulee ihan mieleen siis Aida. Siis tää näyttää ihan Aidalta. Tää on niinku Aidan kopio, mä en kestä. Aidahan on tällä hetkellä, onko se niinku aikuinen, että se ei vieläkään ole niinku mummona. Mutta siis mä melkein voisin laittaa tän, koska tää on niinku Aida. Aida oli yliopistossa ja sitten tää niinku seuraa jalanjälkiä. Okei, mun on pakko laittaa tää, koska tää näyttää niin paljon siltä. Mä en halua muokkaa tän kulmia, silmiä, huulia tai mitään tämmösiä, koska tää on niinku Aida ja Lionelin niinku genetiikasta syntynyt, niin mä en halua muokkaa niinku sen enempää. Mä haluaisin itse asiassa laittaa tälle kuitenkin pisamia ja hammasraudat. Mun mielestä hammasraudat, niin tää jotenkin näyttää enemmän silleen, tulee mieleen teini, vaikka silleen, mä en tiedä minkä ikäisen yleensä no ala-asteella kyllä niinku aika monella on raudat, niinku jos tarvii, tai sit kyllä yläasteella. En mä tiedä, niinku, no se vähän riippuu. Mä olisin halunnut siis raudat, mutta mulla oli se niin siinä niinku rajalla, niin sit ne ei laittanut mulle, mutta ei voi mitään. Mä koitan nyt miettiä, että kumpi pisamatyyli. Okei, laitetaan kokonaan oman pisamat. Mä en osaa oikeasti päättää. Mä olin silleen, että näin ei sovi tälle ja sitten sopii ja ei sovi. Mutta mä mietin, että pitäisikö tän ihonväri on nyt tälleen tosi vaalea. Niin jos mä niinku, en mä kyllä hirveästi voi, niin se heti muokkautuu silleen jotenkin, että se ei näytä enää niin paljon niinku Aidalta. Ehkä niinku silleen yksi ihonväri tälleen ns. Tummemmaksi, niin sitten se ei niin paljon kuitenkaan muutu. Sitten mä haluan tälle meikkiä. Oliks nää nyt teinivuodet lisäristä? Joo, tässä ainakin jotkut tällaiset. Mä en yhtään tiedä, että mimmos tyyli mä haluan, kun siis Aidahan oli myös noituuksia Let's Playissä, niin sit tää näyttää oikeesti ihan Aidalta. Mut mä en tiedä, että haluuks mä niinku mimmosen vaatetyylin, että mun täytyy ehkä katsoa nyt ensin vaatteet ja sitten ehkä palata muokkaa vähän meikkiä tälleen. Tossa on toi Mac-homma. No ehkä mä voisin laittaa siis jotain tommosta. Mä en tiedä, miten toi edes vaikuttaa. Kyllä se vähän niinku tommosta korostusväriä tai jotain tollasta. Ja sitten, oliks tässä erikseen jotain muita? Ei se eyeliner, se on pakko laittaa, se on ihan sikakivan näköinen. Eli laitetaan tää. Vai sopiiks tää tän silmiin? Joo, kyllä se sopii. Vähän silleen näytti ehkä oudolta, mutta
Kyllä, mä luultavasti ton laitan. Ja sitten harmi, kun mulla ei nyt modit päällä, kun mä haluaisin tällä noin ripset. Ois niin kiva, että tulisi oikeasti ripset Simsiin. Mut katsotaan yliopistoletsplaystä. Mä en tiedä, mä haluaisin tällä ehkä nenäkoron, mut mä arvistan, kun tästä ei ole niinku mustaa sävyä. Et mä haluaisin niinku perus mustan, mut mä en tiedä, että sopiiks tälle. Tälle kyllä sopis tääkin. Ehkä mä laitan tänne. Oi mansikka. Ai niin, tässä oli tullut niitä hienoja. Ehkä mä en laita niitä aurinkolaseja semmosia. Eikö sulla tullut korui tästä? What? Tai siis niinku korviksi. Mun mielestä kaulakoru oli tullut. Ehkä pakko jopa laittaa se yksi kaulakoru. Eli tää on ihan sikakiva. Se ei nyt näy tosta, mut mä ehkä otan noin mansikkakorut kohta pois. Mutta koitetaan katsoa ensin niinku vaatetyyli. Ja mä en nyt tiedä, mä luultavasti haluun tälle vähän niinku, no en mä tiedä tästä, mut siis mä haluun yläosan semmosen jonkun, tiettäks te, hupparipaitahomman tai jonkun. Täällä oli siis niinku, esimerkiksi vaikka tää, ei tää huppari oo, mut siis joku tämmönen. Tää huppari, tää oli tää toinen, mitä mä tarkoitin. Oliks tässä jo, tässä oli näitä, mutta mä en oikein saa päättää. Mä kyllä tykkään tosi paljon tästä paidasta. Ja sitten tässä esimerkiksi voisi saada, toi näyttäis ehkä hyvältä. Tai sitten, tää on ihan sikahieno. Siinä on ruusu, okei, ehkä pakko laittaa tämmönen. Mä ehkä haluun, että on tällainen räväkkä persona, että niinku, et täällä on just tämmöistä vähän niinku tummaa vaatetyyliä ja sitten just lävistyksiä. Ja tälleen mä jotenkin haluan kokeilla nyt vähän tämmöstä. Ja ehkä, koska Aidakin oli noituksia Let's Playissä vähän semmonen niinku räväkämmän oloinen, niin ehkä tääkin voisi sit olla. Mä en tiedä nyt näistä housuista, että millaiset mä laittaisin tälleen, että olisiko täällä ihan perus, onko se niinku löysät housut vai farkut? Mä en tiedä. Tää ruutuhame sopii jotenkin tosi paljon tohon paitaan. Niin mä en tiedä, pitäisikö laittaa niinku ruutukuosi vai sit niinku tämmönen musta. En mä tiedä, toi ruutu näyttää oikeesti hyvältä. Ja sitten ehkä sukkahousut vois olla kivat. Ja täällä nyt oli näitä kenkiä, nää... Mä en tykkää noista yhtään, niin mä luultavasti laitan siis jotkut muut kengät. Ja mä en tiedä itse asiassa, mitkä ne oli. Jos mä laitan kitit ja sit laitan, niin kun, että tää näyttää kaikki kengät. Mun mielestä täällä siis jotkut nää lenkkaritkin on tosi kivan näköisiä. Vai oliks ne niinku... näistä kiteistä on tullut sille ihan semikivan näköisiä. Laitaan pikkasen pienemmäksi noit sun jalkoi. Ehkä siis jotkut vaan tällaiset, ettei sitä perustennarit. Ja ehkä niinku, vitsi, miksi ton pohjan pitää olla ton värinä? No en mä tiedä, ehkä mieluummin tää vai sitten tää. Ehkä liian valkoinen, koska tässä noi on niinku tommoista harmaata. Mut joo, eli laitaan tolleen. Täällä on muuten se koru tällä hetkellä, niin sehän ei edes näy tuolta. Niin mä en nyt tiedä, että pitäisikö mun ottaa se pois. Mut hei, laitetaan tälle kynnet. Eli tää on jostain kitistä. Mä ehkä voisin laittaa joku tämmösen, koska nää on mun mielestä niin kivan näköisiä. Kylpylöpäivästä oli muuten tullut paljon näitä kynsiä. Mä en tiedä, onks mä hirveesti niinku käyttänyt vai pitäisikö olla tällaiset. Siinä on vähän tommoset bling blingiä vai sit tämmöset. Ehkä tää on jopa hienompi. Mä haluan kuitenkin, että täällä on vähän silleen kivamman näköistä. Ja sit mä laitan sille mustat noi varpaan kynnet, ne ei nyt näy tuolta. Ja sit mä ajattelen, että mä voisin laittaa tälle jotkut tämmöset legginsit. Ehkä mä laitan tommoset. Mä en tiedä, mitä mieltä mä oon niinku tosta asukokonaisuudesta, mutta oikeastaan ihan silleen kivan näköinen kuitenkin. Ja sitten koruja ei pysty laittaa, koska tuolla on pitkä hihanen marssi. Tää olisi niin kiva, että niinku tää peli tunnistaa, sitten ne vois tulla tuohon niinku paidan päälle. Esimerkiksi korukin tuohon olisi ihan sikakiva. Mutta ei voi mitään. Mä voisin laittaa tälle ehkä sit jonkun, laitetaan tosta mikä toi lisäri nyt olikaan. Ihmissuudet, mä laitan siitä jonkun random sormuksen tolle käteen. Ja joo, mä en tiedä nyt noin mansikkakorvikset nyt lähtee vaihtoon, koska tän tyyli on vähän tämmönen eräväkämpi. Mutta mitkäköhän me voitais laittaa? Hei, laitetaan noituksia Let's Playistä. Ihan vaan sen takia, että tää on löytänyt Aidan korut. Tietysti kun tämähän ei nyt asu Aidalla, niin tää on löytänyt jonkun semmoisen muistoboksin tai jonkun taas saanut mukaan, niin siinä on sitten vähän niinku Aidalta noita juttuja. Ja joo, en mä tiedä, mun on kyllä pakko tehdä silleen, että tää myös näkee Aidan, koska jotenkin mulla tuli niin surullinen fiilis silloin, kun se pöllittiin, se lapsi meiltä pois pöllittiin ja otettiin huostaan. Vitsi, muuten tää olisi ollut kiva. No ehkä tää arkiasu voi olla tämmönen, ja sit meidän pitää tehdä nämä kaikki muut asut, koska me tullaan pelaamaan tällä Simillä, niin meidän täytyy tehdä nää. Eli teinivuoret lisäristä, onks nää nyt niinku periaatteessa
niinku just niihin prom-juhliin, niin jos laitetaan tälle joku mekko, mä en tiedä tota, silloin jotkut aurinkolasitkin päässä, voisitko ottaa ne pois? Noin, eli tota, millainen mekko? Mä en tiedä, että haluuks mä, että on kuitenkaan ihan silleen niinku tommonen mustavalkoinen tyyppi, niin vois ehkä kuitenkin olla kiva, että ois niinku vähän jotain väriä. Ehkä jos mä laittaisin vaikka tällaisen, mun mielestä on tosi nätin näköinen, mä voisin laittaa tota, no tohon vaikka nää kynnet, ja sitten mä en tiedä, tarviiks tää hirveesti tehdä muutoksia, mutta laitetaan niinku just meikkiä. Mä en tiedä, tähän vois sit sopii, no ei ehkä tommonen, mut laitan ainakin tää silmien rajaus, ja sitten joku niinku, mä en osaa oikein päättää, mä en tiedä, sopiiks nää kuin hyvin, mutta tota, sillä oli nytte se mekko ton värinen. Okei, mä laitan sille jonkun tota, tämmösen vähän niinku punaisen luomivärin, että se vähän niinku matchaa tohon mekkoon. Mun mielestä näyttää kivalta. Ja sitten vielä vois laittaa tohon jonkun kaulakorun. Voisin ottaa tyli häälisäristä. Tän toimii itseasiassa, matchaa niinku toi värikin aika hyvin. Eli tähän mä laitan vaan peruspelistä jotkut random korvikset. Mut joo, eli tässä on tän niinku juhla-asu. Pitää itseasiassa vielä kengät laittaa, mutta tota, tällä hetkellä sille ei periaatteessa mitään väliä, koska tuolla on toi mekko niin pitkä. Niin mä laitan vaan nää. Nää silleen periaatteessa sopii tohon toppiin tai tohon tai siis yläosaan. Mut joo, okei, sitten mikä on tämä asu? Eli sulla on niinku joku suihkuhattu tässä urheiluluukissa. Eli mikä tää on näistä itse asiassa? Jos mä ton teinivuodet, toi on tosta lisäristä. No siis joo, periaatteessa vois laittaa. Tää on oikeesti tosi kivan näköinen. Mä en tiedä niinku, että minkä värisenä ehkä tyyli joku tällainen. Sit sillä on jotkut hanskat tuolla. Mä en tiedä, oliks toi, niin tää on koko vartalo periaatteessa. Mutta olisiko meillä jotain niinku semmosia biker-shortseja tai semmosia? Täällä oli itse asiassa jo niin yliopistosta oli silloin tullut nää, niin mun mielestä tämmönen outfitti näyttää silleen tosi hyvältä. Ja sit laitaan silleen perus tämmöset kengät vaan. Se itse asiassa voisi olla tosta kitistä ehkä jotkut lenkkarit. Voisin laittaa vaikka, no itse asiassa no ei sovi valkoisena. Miksi tästä ei ole mitään silleen kivoja tummia värejä? No luultavasti mä laitan nyt sit vaan jotkut tällaiset lenkkarit. Ja sit laitaan vielä tolle noi kynnet, koska mä haluan, että sillä on joka niinku luukissa noi kynnet. Eli tolleen, oliks sillä tässä joo. Mä itse voisin tästä nyt nopeasti laittaa, kun mä haluan, että täällä on koko ajan nää kynnet, mitä outfitteja täällä oikein on, ei mitään hajua. Tähän urheiluluukkiin mä en laita tälle mitään meikkiä. Sitten tehdään tälle tota yöasu. Eli otetaan tältä nyt kaikki nää ylimääräiset puut. Mä en tiedä, että haluuks mä, että sillä on joku, tiedättekö se, tällainen. Tätähän mä käytin myös aidalla. Ai niin, sit aidahan asui myös siellä maatilajutussa. Mut mä en nyt ole ihan varma, että haluuks mä niinku mitään tämmöstä tälle kuitenkaan. Mä keksin tälle itseasiassa tosi hyvän ton uniasun, älkää välttäkö tosta hupparista, kun mä testasin. Mut se yksi paita, mikä täällä oli, eli tää. Mun mielestä tää niinku yöpaitana, mä itse ainakin tykkään pitää jotain isoa niinku teepaitaa. Niin tossa nyt on alla joku tommonen, mun mielestä on vaan niin hienon näköinen, niin mä voisin laittaa tälle tämmösen. Ja itse asiassa tässä olisi aika kiva tommonen, kun tän tyyli kuitenkin oli vähän tollanen erilainen justiinsa, niin tota, pitäisikö meidän laittaa joku tämmönen? Ehkä mä voisin laittaa tän. Ja sitten halutaanko me ehkä, no sillä voisi olla sukat. Mä ite nukun aina sukat jalassa, niin mä laitan aidalle. Ei se näyttele aina. Mä laitan tällekin sukat kuitenkin jalkaan. Eli laitetaan nyt vaikka tolleen. Ja sittenhän tälle tota bilevaate. Mitä on nämä? Pitäisikö muuten laittaa, hetkonen, olisiko pitänyt tähän juhlaluukkiin laittaa joku kampaus? Koska niinku tiettekö te sit kun on ne promjutut, niin voisin ehkä laittaa tän. Niin tää on silleen vähän niinku siistimmän näköinen. Nyt ne korvikset mut ei näy tuolta. Mut joo, eli sitten mennään muokkaamaan. Eli bilevaatteissa. Bilevaatteet, pitäisikö sillä olla tässä sitten kans niinku, no en mä tiedä, mä tykkään tästä hiustyylistä, mikä tässä on, että kyllähän sillä voisi olla joku tämmönenkin, mutta tota, ehkä mä nyt laitan tän kuitenkin. Sillä voi olla parikin erilaista outfit-tyyliä. Ehkä mä laitan tän, tää on kunnon tämmönen bling bling, mutta on oikeesti hienon näköinen. Ja sit korkkarit vaikka tähän, eli tota, mitkäs me voitais laittaa, täällä on jotkut tommoset, ei noi oo hienot. Liian vähän mitään hyviä korkkareita kyllä Simsis. Laitetaan unelmakodista nää. Ja sit laitan tälle myös varpaan kynnet. Laitetaan ne mustaksi. Eli tällaiset. Okei, noi korot on ehkä vähän oudot, mut ihan sama. Sit noituksia lisäristö mä voisin laittaa tän, koska mun mielestä, mä en ole ihan sata varmaa, mutta mun mielestä aidalla oli silloin joku tämmönen, niin mä voisin laittaa tohon tollasen. Että on vaan tommonen hieno koro, minkä se on kanssa sitten löytänyt jostain muistolaatikosta. Ja sitten me tarvitaan tälle meikit. Mä laitan tälle nyt vaan ihan perusmeikit. Mä en jaksa miettiä sen enempää, eli tosta vaan. Mä en muuten tainnut johonkin outfittiin laittaa niinku huulipunaa, mutta ehkä sille ei oo niin väliä. Ja tästä sitten vaan tommonen. Mä haluan vaan
vaan tämmösen tosi niinku perus, mä en jakso miettiä sen tarkemmin näitä. Joo, sit korvikset voi olla vaikka jotkut tommoset. Sitten uima-asu, eli katsotaan mitäs me voitais tähän laittaa. Halutaanko me joku uimapuku vai sit niinku bikinit. Tää on oikeesti siis Simsissä ei muuten edes hienompaa uikkaria kuin tää. Mä oon käyttänyt tästä yli kaikki värisävyt, koska tää on niin kivan näköinen. Mä voisin ehkä laittaa kuitenkin tänne, mut mä en tiedä. Mä ehkä haluaisin, että olisi jotain väriä, mutta sitten toisaalta tämän tyyliin sopii tämä mustavalkoinen, niin mä nyt laitan tän. Ja sitten laitan taas nämä varpaan kynnet. Ja sitten pitäisi tehdä vielä kuuma-ilma-asu ja kylmä-ilma-asu. Mä ärsytän, kun pitää tehdä niitä, mutta tää on nyt tämmönen mustavalkoinen tyyppi, mutta kun se on ottanut aidasta malli, okei? Okay? Kuuman ilman asu. Olisiko täällä erikseen jotain tota... Mä en nyt tiedä, että sopisiko tälle mikään tämmönen. Ehkä jos laittaisi jonkun tämmösen hameen. Toski on tommoista ruutukuosia. Ja sit luultavasti en käytä teinivarklisäriä, että mä haluan tähän jonkun topin. Ehkä ei ihan tommonen sovi. No siis mä luultavasti laitan tän, koska mä en keksi mitään parempaa, niin laitetaan nyt tälleen. Koska tää on kuitenkin kuuman ilman asu, niin se pitää olla sellainen, niin kun, että hengittää ja tälleen. Ja sitten, en mä tiedä, tossa joku tollanen koro, niin voitais laittaa tommonen. Ja sitten, no sulla olikin noi jo valmi. Laitetaan tälle vielä meikki, joku kevyt ehkä, en mä tiedä. Laitetaan nyt tää, ja sit laitetaan se eyeliner, ja sit ei tarvii muuta. Ja sit pitää tehdä vielä kylmän ilman asu. Katsotaan, oliks sit niinku teinivuodet lisäristä tullut mitään niinku tähän. Niin jo, täällä oli tää. No siis tää itse sopii tän mun mielestä niinku tyyliin. Tässä ei oo hirveen kivoja värejä kyllä silleen, kun mä mietin. Mut no tää ehkä, voitais laittaa tää. Tää on mun mielestä ihan kivan näköinen, ja sit tää ei kuitenkaan niin mustavalkoinen kuitenkaan oo tää tyyppi. Että jossain asuluokassa on vähän jotain väriä. Ja sitten mitkä kengät, sille ei periaatteessa mitään väliä, että me voitais vaan laittaa jotkut. Pitäisikö laittaa viidakkolisärissä tämmöset niinku bootsit. Joo, toi on itse asiassa hyvä. Eli joo, tässä on nyt tää. Sit laitetaan vielä se perusmeikki tällä. Eli nyt tää näyttää tältä. Mä voisin nopeasti vielä katsoa nää. Ja sit pitää noin luonteen piirteet päättää. Eli siis tässä on nytten arkiasu. Sitten meillä on juhlaasu. Mua häiritsee toi pinnin väri, mut ei voi mitään. Sitten on urheiluasu, sitten on uniasu, bilevaatteet, uima-asu, kuuman ilman asu ja kylmän ilman asu. Tää on aika mustavalkoinen tyyppi, mut mä jotenkin itse tykkään ja haluan tilaa nyt tällaisella. Mun mielestä tää vaan näyttää tosi kivalta. Ja joo, sitten katsotaan luonteen piirteet, eli tota teini-jutusta. Täällä valitaan joku, eli elä täysillä, ihailtu ikoni, tavoitteellinen tai draamalaama. Mikäs mä haluaisin olla? Ehkä tän elä täysillä. Tämä sim haluaa ottaa elämästä kaiken irti vailla huoleja ja sääntöjä. Mä en tiedä, onko toi huono vai hyvä. Ja sitten täällä on muuten tämmönen vaativa juttu. Mä en tiedä, katsotaanpas nyt vähän. Mä en jaksa noita mieltymyksiä laittaa, mutta tota, pitäisikö meidän laittaa... Laitetaan tästä ylisuorittaja, eli kehittää taitoja nopeammin ja iloitsee työtehtävien suorittamista. Ystävänä ei ole helppoja. No ei se haittaa. Pikkuvikoja. Ja sitten pitäisi laittaa vielä joku. Laitetaanko tästä? En mä tiedä. Mä haluan, että on niinku, seuraa vähän äitisen jälkiä. Laitan tästä, että on romantikko, koska miksi ei. Okei, eli nyt meidän sim on valmis, eli Adalin Laurel. Ja let's play alkaa, mä en nyt osaa sanoa, mutta luultavasti siis ensi viikolla viimeistään. En lupaa mitään, mutta jos te olette katsoneet mun aikaisempia videoita, niin mä oon selittänyt, minkä takia mä en ole voinut aloittaa sitä vielä, koska yksi yhteistyö on tulossa ja mulle ei vieläkään vastattu, niin katsotaan, että milloin se nyt alkaa. Ja sit vielä tähän loppuun, eli jos haluatte tehdä tälle Adalinille sen huostaanottoperheen, niin tehkää perheen, ladatkaa galleriaan #neddeperhe, ja sit jos haluatte tehdä talon tälle, niin laittakaa #neddekoti, niin mä voin sitten ladata galleriasta näitä juttuja. Me nähdään ensi videossa, muistakaa, että peukut pystyy videolle. Moi moi!